No niin, moi! Eli nyt kuvaan tuon Bellan kanssa tässä tämän temppuvideon. Ja tuossa äsken oli nameja, joita käytetään. Ja Bella! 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 Tule! Bella! Tule! Tule Bella! Tule! Bella! Bella! Sieltä se jo viipottaa. Eli nytten tarkoituksena olisi... Ottakaa me katsomaan. Juu. Bella. Eli mä näytän näitä temppuja. Bella ei ihan älyttömästi näitä osaa, mutta me harjoitellaan. Hei Bella, Bella, Bella. Tassu. Hyvä. Toinen tassu. Toinen tassu. Toinen tassu. Toinen tassu. Toinen tassu. Hyvä. Ota nami. Sitten jankataan tätä temppua. Anna tassu. Tassu. Hyvä. Toinen tassu. Toinen tassu. Toinen tassu. Toinen tassu. Toinen tassu. Hyvä. Ja nyt tehdään tätä niin kauan, kunnes niin se oppii sen. Eli joo. Että se oppii Bella. Se oppii sen kunnolla, olin sanomassa. Joo. Pakita vähän pakita. Sitä voi työntää tosta. Pela, tänne päin. Siinä. Istu. Hyvä. Maahan. Hyvä. Hieno tyttö. Eli tää on maahan. Ylös. Peppukin ylös. Peppukin ylös. Peppu ylös. Peppu ylös. Hyvä. Bella. Ylös. Hyvä. Tää on vähän tämmöstä, että tässä voi kestää. Ottakaa me katon paljonko se on kestänyt. Bella ihan hulluna näihin nameihin. Oikeesti se rakastaa näitä. Bella. Ah! No niin, nyt Bella. Bella, täällä ollaan, täällä. No niin. Nouse. Hei, elää ota kiinni. Nouse. Au! Nouse. Hyvä. Tän se alkaa jo oppia, koska nami. Bella, tule. Nouse. Ota tuota. Ota. Siinä on vähän hankalaa välillä tää namien. Käsi on ihan märkä. Joo, nopeampaa. Joo. Sitten kokeillaan kierimistä. Mä tiedän jo miten tässä tulee käymään. Mutta kokeillaan nyt edes. Tien tarvii siis ensin istu. Hyvä. Hyvä. Maate. Hyvä. Sit sä nouse pois. Noniin, siinä. Sitten kieri. Tää on se vaikein, kun pitää opettaa. Bella, maahan. Hyvä. Sitten pitäisi täältä kautta. Bella, täällä. Et sä mene sinne, Bella. Joo, mä tiedän, että sä näet ne namit siellä. Maahan, istu, maahan. Bella, kieri. Kieri, kokonaan, kieri. Hyvä. Näin se alkaa pikkuhiljaa onnistumaan. Jo tosi pikkuhiljaa. Kauan kun tää on kestänyt. Tää on kestänyt jo noin kauan. Tästä loppuu kohta akkukin. Mutta yritetään nyt tämän verran. Sitten harjoitellaan vielä. Nyt harjoitellaan taas sen istumisen kautta. Peppu ylös. Istu. Hyvä. Tassu. Hyvä. Maahan. Hyvä. Kieri. Bella, kieri.
Hyvä. Mä en edes tiedä kuuleeko se noista käskyjä, koska se keskittyy näihin nameihin niin paljon. Mutta jo tuo Janinakin ajatteli, että sekin voisi käydä tässä tekemässä, mutta se varmaan tekee kohta oman videon, niin että Pella sitten esiintyy siinäkin. Mutta me nyt jatketaan tällä videolla. Pella ylös, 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 Peppu ylös, Peppu ylös, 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 ylös. Istu. Hyvä. Tassu. Hyvä. Maahan, maahan, maahan. Mä oon aina välillä nameatteen koko ajan jokaisesta, ettei se sitten kyllästy. Kieri, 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 kieri. Mä en tiedä näkyykö toi. Mä kurkkaan. Joo, tää alkaa ihan kohta loppua tämä meidän aika. Ja Pellakin lähti tonne jonnekin huitsinne varaan jo, koska sitä tuli jano. Mutta eipä tässä sen kummempia. Minä ja Pella kiitämme ja heippa!